Oh shit, oh take, pray them niggas go away. Oh we sell the clowns around, it look like circus show. Like, this is not the album either, these are just the dough. Moro. Solistiili Game täällä ja täällä olisi myös GC. Ja tänään pelataan vähän Growtopiaa ja me tehtiin tänään myös tää intro. Niin ei keretty niin siinä ekas videossa ei ollut. Samaan aikaan kun me tehtiin sitä introa, mulla tuli tylsää ja sit mä vaan kuvasin. Käykää tilaa myös Pepsi GC ja Pepsi. Hyviä kanavia. Niin ja sit käykää myös tilaa Insera Trextund. Niin. Katsotaan täällä samalla tätä lähtöjää. Ei ollut muutenkaan tekemistä. Näin pysty. Laita kuvaamaan se, niin sitten kato. Saaks mä muuten sut Growtoille mulle? Ai mitkä? Pommut. Mitkä pommut? Jotpommut. Eli mitkä on ne pommut? Niinku sellaiset, että pääsee hyppäämään. No ne on siivet. No siivet. Käy nostaa jostain maasta. Nämä on bullwings. Vois myydä yhtään VL. Joskus Firewingsit saa tehdä sitä halvalla. Ne saa halvemmalla kuin joku VL. No, tuhannen hyvä. Mama couldn't even pass electives. Now I walk through the halls and get mad respect from adolescents. Looking up and asking questions. Snap them up, take a picture, sign the paper, sign a titty. Joo, ja siis mihin maahan vois mennä Suomeen? Vanhalla kännykällä. Me ei varmaan ketään tähän aikaan. Voisiko joku... Vitsi, mulla on 15%. Siellä on 3 HP. Sä antaat toi noin ilmaiseksi. Toinen asset. Mitä ihmettä? Oliko toi antamassa ilmaiseksi? Monster vision, saw this life and I pondered it. And I was only 16 when I wandered in it. I was living off dreams, now I'm sponsored living. I would love to talk, I got a concert, this shit is dope. See, I fucking sound like Drake, cause I'm great. Why must you hate?
toi oli se sika hyvä toi kaikki. No moro, mun loppuu akku ja näin, niin what up?